Puoli sekuntia, puolitoista sekuntia. Ja nyt näkyy, Schumacher saa tuolta ohittaa Häkkisen, mutta Häkkinen pitää linjat. Hyvää Mika, se oli loistavaa miehen työtä. Oli aika vaarallinen isku, että siinä olisivat nämä kaksi maailmanmestaruudesta taistelevaa kaverusta kolhineet toisensa radalta, mutta siinä oli sitten Schumacherin päätä silitelty tuolla FIAn pääkonttorissa Genevessä oikein kunnolla. Mika piti loistavasti omat linjansa, Schumacher yrittää tulla sieltä nurmikonkin kautta, Mika väistelee, joutuu vaarallisesti tuohon, ja Salo tuolla kauempana tekee sitten hyvää työtä ja nousee 5 pykälää. Salo tällä hetkellä hienosti 13. ja nyt näyttää, että mylly jauhaa hyvin. Mutta ottiko kukaan varas lähtö? Yllättävän kaukana ainakin tuossa oli pari kellon auto. Mutta saattoi olla, että mitä varas lähtöä ei siitä tullut. Aikanaan se sitten selviää, kun tuomaristo tutkii vielä kuvanauhalta ja kaikki sensorien merkinnät ja piirrot. Ottiko kukaan minkäänlaisteista varas lähtöä, mutta niin siitä lähti kuin tykin suusta brasilialaiskuljettaja. Tällaista hurmiota olisi varmasti kaivattu tuonne São Paulon 100 000-päisen brasilialaisyleisön eteen. Siellä olisi sellainen hurmio syntynyt, siitä ei olisi toivottu vieläkään, jos Rubinho olisi tällaista näyttöstä siellä pystynyt järjestämään.